Hei kaikki. Eli joo, nyt hallilla taas. Mä just kävin lämmöt laittamassa päälle, niin siellä on semmonen hurina päällä. Tällä hetkellä mä tulin tähän autoon kuvaamaan tämän intron. Mutta mä nyt pidän tän ihan minimaalisena tän intron, että siellä zoomeritkin jaksaa mahdollisesti katsoa tämän videon loppuun. Joo, siis jatketaan pyörän kotona. Mitä meillä tänään on lämmintä? 6,9 jumalauta. Se on kesä tulossa. Joo, tännehän me tehtiin viimeksi paikka. Niin nyt sitten pitäisi aloitella tekemään tähän. Ja sen jälkeen tulee sitten tuo lattiapätkä tuo. Eli me luulen, että fiksuinta on tehdä tähän nyt. Eiks niin? Niin kuin täällä toisella puolella näkyy, niin tää pelti tulee tuolta suoraan tähän. Kantataan tohon niinku tossa lattiapeltiä. Tässä tää sisälokarin pelti kääntyy tänne, niin tänne sauman väliin ja se tulee tähän päälle. Vähän pitää miettiä sille, että mitenkä tää nyt tekee, koska tää on tässä paikallaan. Enkä ole ottamassa tätä irti. Mutta sitten taas mä en tavallaan edes näe järkeä, miksi mun pitäisi hitsata tää niin tän päälle koko matkalta. Tämänkä me vois vaan periaatteessa hitsata osittain tähän. Ei ole mitään järkeä olla kahta pelttiä päällekkäin, koska se vaan happanee sieltä välistä. Eikä mä nyt usko, että tää kohta tässä vahvistaa kovin paljon koria. Katsotaan, miten mä nyt teen sen. Niin, me nyt on tehnyt tähän tällaisen suurin piirtein olevan mahdollisimman lähelle. Ja me jätän sen ihan millin verran tuon pellin niin kuin päälle tai päällekkäin nuo pellit. Koska se on paljon helpompi silloin hitsata ja sillä ei tule olemaan merkitystä tässä pyörän kotelossa, onko se pellit vastakkain vai päällekkäin. Ja koska tää on jotain galvanoitua tai sinkittyä tai mitä nyt onkaan peltiä, niin ennen hitsausta pitää muistaa puhistella tää hitsattava pinta, koska siihen ei oikein muuten taho se hitsi sitten tarttua.
No, ilmanko on vähän vittu hankalaa hitsa porata? Saataisiko nyt vittu 2 reikää? On aika hieno. Tekin tää päivä on nyt taas. On vittu vaikeeta saatana. Ja mä 4 hitsit. Meni vittuuks. Sen. Vittu, että on paskapäivä taas tänään. Saatana. Miten me onnistuin tässä? Kai tämänkin olisi voinut tehdä niinku kerralla ihan niinku suoraan tähän, mutta ois varmaan liian helppoa. Pääsis varmaan aivan liian helpolla. Yritetäänpähän nyt saavan niinku kerralla tänne silleen niinku tää pitäis olla. Taas vaan vittu käyttänyt aivoja ihan riittävästi. Ei vittu. No ei tää nyt. Ei helvetti. Ei pitäis tehdä nyt mitään. Ei mulla keskittyminen nyt riitä. Mun pitäis olla kotona vittu. Ei helvetti. No nee. Vitulla pää. Tää on ihan katastrofi. Ei tää edes pysy täältä kiinni. Ei vittu.
Tää oli siis niinku aivan katastrofi. Tuosta mä nyt vetäisin tuon pois, kun se nyt ei sitten istunut yhtään sinne päinkään. Vau. Mä en tosiaan tiedä, että minkä vittuun takia mä harrastan näitä tällaisia autonlaittojuttuja. Me haluun nyt vaan pois täältä. Me on jotenkin ihan sanaton tällä hetkellä. Mutta ensi kerralla, jos menis vähän paremmin. Tää oli tällainen päivä, kun ei olisi pitänyt edes alun perinkään varmaan tulla tänne. Ja olisi pitänyt lopettaa tuo tekeminen heti siihen paikkaan, kun alkoi menemään hommat vituiksi. En tiedä, mä lähden kotiin. Kiitos, että katsot videon. Hei hei.